ollaan lähes tekee Verkkikselle jäynää tossa. Eilen oli aprillipäivä ja siellä oli sitten tämmönen Leica Boss Ambient Sequencer AF606 tiiliskivi. Käytännössä aprillipila. Ja minä pistin tilateen, lähdin katsomaan saadaanko tuotetta. Terve! Tämmöisellä tilausnumerolla kuin 143 207 81. Hei, hetkinen, tää ei olekaan tullut meille. Tää tuote. Siis miten niin ei oo tullut? Tai sitä ei oo varastossa. Siis kun mä oon kuitenkin saanut tossa saanut tässä viestin, että tilaus on noudettavissa. Onko se lähetetty eilen? Joo. Siis se tuli niinku tossa puoli tuntia sen jälkeen, kun mä olin tilannut. Tää on nyt silleen vähän huolestuttava tilanne, että mulla on kuitenkin keikka tulossa ja mä tarvisin uutta laitetta. Niin... Siitä ei ollut yhtään vappuna. No, onko tälle... Mitä tässä pystyis tekee, niin ehkä teidän kannattaa mennä tohon, kun mä oon yksin töissä, mä en oikein pysty tästä lähteä, niin mennä tohon noutokassalle, niin pyytää siitä, että joku selvittäisi tän. Et vaikka siis mä en tiedä mitä tässä on tapahtunut, mutta kannattaa mennä siihen antaa se tilausnumero. Siis sä oot ihan tosissaan, että sä et pysty tässä asiassa millään tavalla auttamaan. Sä oot siis kuitenkin työtä täällä. Okei. Okei. Olla täällä. Meillä on tullut tehtari siitä, että sitä ei ole missään saudoilla eikä muutakaan. Mä oon tässä noutotilauksessa, niin pystyttekö te katsoa sitä? Ok, oliko sulla se tilausnumero? Joo, mulla on tässä siis mä oon saanut todellakin viestin, että tää tilaus on noudettavissa. Onko? Mä oon ja nyt niin kun näyttää siltä, että sitä ei sitten kuitenkaan olis noudettavissa. Ja vaan sille aika huolestuttava tilanne, että mä oon kuitenkin henkisesti varautunut siihen, että mä saisin keikalle uutta musiikkilaitteistoa. Niin... Oottele tässä, mä käyn tuossa Joo, yläkerran. mä odottelen. Semmoinen outo tilanne, että tää on kuulemma ollut, mä en tiedä, ootko sä lukenut tätä tuotekuvaa, mutta eilinen aprillipila. Siis miten niin siis, tarkoittaa sitten ihan oikeesti, että mä en oo siis joten te yritätte tässä asiassa sanoa? Tää on ollut joku eilinen aprillipila, jossa on tuotteistettu siis joku tämmönen... Ei tästä mitään hyvänsä, niin ei tämmöisiä asioita kerrota, että miten tämmöisessä tilanteessa nyt asiakkaalle sitten pystytään hyvittämään tämmönen? Tehdään tälleen, no mä en tästä pysty mitenkään hyvittämään. No siis kyllä joku ratkaisu aika äkkiä, koska mulla on ihan hirveästi tässä aikaa. Tehdään tälle, että käyt yläkerran hifi-osastolla, siellä on tämmösiä laitteistoja, niin nappaa sieltä joku. Mites, auttaisiko tässä asiassa yhtään vielä nyt tässä kohtaa semmonen asia, mun tässä vielä jossain pitäisi olla yksi dokumentti, että olisiko tästä mahdollisesti vielä iloa. Ai herranen, ai. Me ollaan teekkareita ja ollaan jäynätty takaisin. Me ollaan ihan hyvin tietoisia tästä, että tuommoista tuotetta. Minä olin silloin ylhäällä, että ei, että miten mä sanon tämän.
Se oli kyllä ihan sikaa hyvä. Voit pitää muistona tästä päivästä. Täytyy varmaan käydä vilauttaa tuossa vielä tonne muuallekin noutopisteelle, että ihan hyvin hoiti tehtävänsä. Älkää ottako kuvia, kun on punainen. Hyvä, kiitoksia. Tää onnistui paremmin kuin hyvin. Joo. Jees, hyvä. Ei muuta. Niin, en saanut tiiliskiveä. Ja näin poispäin. Ja mulle kyllä ehdittiin luvata jo hyvitystä melkein tuolta hifi-osastolta, että ihan hienosti sinänsä meni. Kyseessä oli ihan vastajäynä. Ollaan siis teikkareita. Jäynäiltiin tässä vähän kilpailua varten. Okei. Mut todellakin hyvin hoidettu. Kiitos. Eikä se ole päästä myös kohteella. Kato ihmeessä, me ollaan potentiaalisia asiakkaita. No niin, sitten Sitten voi mitään se on.